voiman lähteenä luokkansa edistyksellisin moottoriteknologia. Vakiona vahva varustelu sekä ennen kuulumaton äänettömyys. Uusi Corolla. Sen laadusta nautit. Kaikilla aisteilla. Oikein mukavaa perjantain puolta päivää ja tervetuloa tänne Jyväskylään seuraamaan rallin MM-osakilpailua Jyväskylän Ralli Finlandia. Me täällä studiossa olemme Markku Alenin kanssa valmiina aloittamaan rallin. Jokos sinua kovasti jännittää tuleva? No, täytyy myöntää, että vähän perusjavassa. Pidemmittä puhetta, katsotaanpa tuolta tämän päivän reittikarttaa. 10 erikoiskoittahan on luvassa. Luvassa ja siinähän ne näkyvät, eli ennen ensimmäistä huoltoa Kuohu Parkkola mökkiperä. Sitten tämä odotettu Muittari, Konttimäki, Palsankylä, uusia jaksoja kaikki. Markku, miten tuttuja ne ovat sinulle ja kuinka, mistä odotat tavallaan tämän päivän kova juttua? No mä oletan näin, että niin kuin ykkönen, kakkonen, kolmonen on niin kuin, sanotaan, se on poille ainakin kärjelle helpompi. Ja sitten alkaa tapahtua, kun menee 4, 5 ja 6. Niin siellä mä uskon, että pojat tulee niiltä ulos, niin me ollaan paljon viisaampia. Jos ajatellaan lopputulosta, niin miten pienien erojen sisällä pitäisi kaikkien pysyä, että saadaan tasasta rallia? No mä uskon näin, että niin kuin mä sanoin eilenkin, että 3 kaveria, ehkä 4 tulee menee sellaista noin 5-10 sekunnin sisällä, ja sitten tulee isompi käppi siihen, mutta toi 6. jälkeen tänään sitten, niin varmaan nähdään, että kuka siellä on mennyt, niin tulee menee myös sitten seuraava 2 päivää. Mutta selvä toisaalta myös on se, että kovin paljon ei voi jäädä, koska silloin se alkaa kertautumaan vähän turhan paljon. Ei missään nimessä. Jyväskylässä puhutaan, että sä oot 10 sekuntia jäänyt, niin sä teet paljon töitä, että sä pääset kärkeen siitä. Täällä on sekuntikin, se on kovan työn takana ajaa sekuntikin kaveri kiinni. Hyvä. Katsotaanpa lähtötunnelmien kautta sitten tilanne erikoiskoe ykköseltä, eli aluksi lähtötunnelmiin ja sitten erikoiskoe ykkösellä. Kilpailun startissa kävelykadulla tunnelma oli rento. Ensimmäisenä lähtölavalle noussut Richard Burns ei ollut huolissaan kisasäästä. Pilvipeite oli hajoamassa ja aurinko paistoi. I wait and see what happens. Nothing we can do about the weather, but hopefully maybe a bit of rain would help us. But I think, to be honest, it's going to be tough, whichever the condition. If it doesn't rain, do you think that the roads are too dry? No, I think it will make a bit of a difference. I think it makes a bit of a difference just if it's not raining. If it's raining, then it's fairly equal. But as soon as you have a little piece of dry, then it's not 100% equal. But shouldn't be too bad. Richard Burns lähti puolustamaan MM-sarjan 4 pisteen johtoasemaansa ja parantamaan viimevuotista kakkossijaansa. Helppoa se ei tule olemaan, siitä tulee pitämään huolen Markus Grönholm, joka ei kuitenkaan lähde kisaan vain Burns tähtäimessään. Mitä käyt lähtee liikkeelle seurattuna Burnsin jälkiä? No en mä nyt varmaan niitä niin hirveästi seuraa, mutta näkeehän ne, missä se on jarruttanut vähän ja näin, mitä linjaa se menee, mutta mennään me omaa ajolla. Grönholm lähti matkaan aplodien saattelemana ja kovimmat kotiyleisön paineet niskassaan. Kolmantena MM-pisteissä Colin McRae. Ero Burnsiin on 8 pistettä, joten hänelläkin hyvät mahdollisuudet MM-kärkeen, jos pääsee maaliin saakka. Viime vuonna auto pysähtyi viimeiselle erikoiskokeelle. Tallikaveri Carlos Sainzilla on voitto Suomesta vuodelta 90. Hän oli ensimmäinen ei-pohjoismainen voittaja Suomessa. Kovat paineet on myös Tommi Mäkisellä. Vain voitto pitää hänet mukana MM-taistelussa tänä vuonna. Kuudentena MM-pisteissä ja matkaan Juha Kankkunen, joka puolustaa viimevuotista voittoaan. Ensimmäisenä Kuohun erikoiskokeelle kurvaa MM-sarjan johdossa oleva Richard Burns, kartanlukijanaan Robert Reed, 29-vuotias Burns autossaan.
Ja hyvin rauhallisen näköisesti Burns viime vuoden kakkonen on autossaan ja näin tapahtuu startti ensimmäiselle erikoiskokeelle. Kuohussa mennään ja erikoiskokeen pituus on 7 kilometriä 670 metriä. Sininen Subaru taittuu suomalaisessa soramaisemassa erinomaisesti. Vasen vilkku on koko ajan Burnsillä päällä. Auto tulee ja taittuu hyvin tien mutkissa. Ensimmäinen erikoiskoe ja ensimmäinen auto Juhla Jyväskylä 50. järjestyksessään on päässyt hyvään vauhtiin. Richard Burns taittaa autoaan hyvin ja Subaru tulee maaliin ajassa 3.45.7. Erittäin nopea alku tähän ensimmäiseen erikoiskokeeseen. Runsaan 7,5 kilometrin ensimmäinen erikoiskoe Richard Burnsilta takana. Ja hyvin tyytyväisen näköisesti Burns riisuu kypärää päästään ja on sitten valmiina antamaan ensimmäistä EK:sta kommentin. Richard, the rally started. How was the stage? It's okay. It's always a surprise. Things happening quite quickly, but there's road is good condition and okay, maybe only 97%. I need to be 100. Yeah, but nothing special happened yet. Lots of spectators there. Yeah, lots. But okay, no problem with them. Richard Burns johtaa siis rallin MM-sarjaa 38 pistettä ja kakkosena on Markus Grönholm 4 pistettä jäljessä ja hän lähtee seuraavana taipaleelle. Kartanlukijanaan Timo Rautiainen, 32-vuotias Markus Grönholm, ja nyt mielenkiinnolla seurataan Grönholmin ajolinjoja. Hyvin tulee hopeavärinen Peugeot sieltä, ojan pohjaa tullaan, 2,8 kilometriä on takana, ja Grönholm tuo vauhdikkaasti asettaan tämän ensimmäisen kuohun sorateitä, ja tullaan yli puolivälin, sieltä ojan pohjaa koluten, hyvin Peugeot taittuu mutkissa, ja tullaan kärkivauhtia, Grönholm saa maalisajan 3.44.8, sekuntitaistelua 0,9 sekuntia nopeampana Richard Burnsia. Markus, minkälainen avaus oli? Liukasta on niinku ajaa näin kärjessä, se on ihan varma, ne tulee takaa hyvin. Ainakin Burnsia jo sekunnilla nokkii tässä vai? No joo, se nyt on vähän, mutta katsotaan. Minkälainen fiilis se nyt on, kun ensimmäinen pätkä on ajettu, ralli on korkattu? Ihan hyvä fiilis. Näin kommentoi viime vuoden nelonen ja sitten rallin MM-sarjan tämänhetkinen kolmonen 30 pisteellä. Colin McRae Scotti päästää Fordinsa valloilleen, kuohun erikoiskoe starttaa myös häneltä. Colin McRae, kartanlukijanaan Nicky Christ, ikää 32 vuotta. Colin McRae hän keskeytti viime vuonna täällä. Ford taittuu kulmiin ehkä hieman hitaamman näköisenä kuin kaksi aikaisempaa autoa. Richard Burns ja Grönholm ovat tuoneet todella vauhdikkaasti tämän ensimmäisen erikoiskokeen aikana autoaan. Ja Colin McRae joutuu tyytymään aikaan 3.50,4. Eikä sieltä sitten irronnut myöskään minkäänlaista haastattelua. Sen jälkeen Carlos Sainz, Luis Moya. Carlos Sainz, 38-vuotias kuljettaja, Jyväskylän voitto vuonna 90. Ja nyt hän tuo Fordiaan vauhdikkaasti puolessa välissä taivalta. Ja sieltä tullaan myös ojan pohjia. Siellä saa horsmat ja heinät kyytiä, kun espanjalainen tuo autoaan ja yleisö tykkää. Vuodesta 90 lähtien Sainz on ollut yleisön suosikkina. Sainz tuo autoaan vauhdikkaasti mutkista. Carlos Sainz, Luis Moya avaavat pelin hyvin 3.49.5. Carlos Sainz on myös erittäin keskittynyt, eikä anna minkäänlaisia haastatteluja pätkän lopussa. Ja sitten Tommi Mäkinen. Viisinkertainen voittaja täällä, 4 kertaa maailmanmestari ja 20 MM-kisavoittoa takanaan, lähtee nyt sitten tutuille kotiteilleen. Ja tätä on odotettu mielenkiinnolla, kuinka Mitsubishi on saatu kuntoon. Tommi Mäkinen, Risto Mannisenmäki ja Mannisenmäellä luotit pysyvät hädintuskin käsissä, kun Tommi Mäkinen lataa puoleen väliin ja tullaan hyvää vauhtia. Tommi Mäkinen näyttää osaamistaan viimeisen päälle. Auto on säädetty viimeisen vuorokauden aikana. Siellä on säätöjä tehnyt kohdalleen ja tämä uusi Evo-malli kulkee hienosti Mäkisen käsissä. Ja mies on tyytyväinen maalissa. Tommi, ensimmäinen EK on nyt ajettu. Oletko tyytyväinen? Joo. Ja ok, hyvä puhas tarkka ajo. Ei mitään ylimääräistä yrittämistä. Että saadaan vauhti, löydetään vauhti kohdalle, niin voidaan pikkasen lisätä, jos haluaa. Olet hieman huolestunut tästä autosta, minkälainen se oli ekalla pätkällä? Hyvä tuntunut.
Tommi Mäkinen viidentenä siis rallin MM-sarjassa pisteitä 23, eli 15 pistettä Burnsia jäljessä. Sitten tulee Juha Kankkunen, 41-vuotias Jyväskylän voittaja viimeksi. 23 MM-voittoa hänellä takanaan, 4 kertaa maailmanmestarina, ja Juha Kankkunen tuo sinistä Subaruaan samoissa maisemissa. Hyvin taittuu auto näistä S-mutkista ja ojan pohjia mennään. Auto vikisee, mutta Kankkunen vie. Juha Repo saa hyvää kyytiä ja lukee Kankkuselle nuotteja, joka kuitenkin tuntee nämäkin maisemat erittäin hyvin. Kankkunen ajaa myös alle 3.50, 3.49.5. Juha, siellä näkyvät ajat taululla. Minkälaisia mietteitä? No, kohtalainen, mutta olisi tuonut saanut kovempaakin tulla. Kommentit ensimmäiseltä pätkältä, miten se meni? Vähän takkus, mutta kyllä se siitä lähti. Kankkunen ajaa kymmenenneksi, Grönholm siis johdossa, Burns kakkosena ja sitten seuraava pari. Ranskan Didier Auriol, Seatin esiintymistä odotetaan myös jännityksellä. Näin lähtee ranskalainen kartturinaan Denis Girardieu. 42-vuotias Auriol tuo keltaista autoa vauhdikkaasti, vuoden 1994 maailmanmestari ja vuoden 1992 Jyväskylän voittaja tuntee myös nämä tiet. Auriol ei ole aivan tyytyväinen autonsa voimaan, mutta lausuntoa vielä ensimmäisen jälkeen tulee. 3.49.4 Auriolin aika. Seuraavana radalla ja tällä ensimmäisellä EK:lla on sitten Freddy Loix, Mitsun kakkoskuljettaja, Mäkisen tallikaveri, mutta Loixilla ei kulje. 3.55 on hänen aikansa. Sitten pätkällä jo Toni Kademeister, Paavo Lukander, 25-vuotias Kademeister tuo autoa, mutta vauhti ei aivan ole ranskalaisen tallikaverin Auriolin luokkaa. Kademeisterin ajolinjat ovat tietysti tuttuja ja hyviä, ja sieltä tullaan yli puoliväli menty jo, ja ojan pohjia koluten Kademeister tuo keltaista Seattiaan, ja tuokin hyvin. 3.51 on loppuaika Kademeisterilla, kärjessä siis Grönholm 3.44.8. Toni, uusi versio Seatista on nyt alla, miltä se tuntuu eka pätkän jälkeen? No ihan lähti, että ei oikein, sanotaan, että ei lähtenyt oikein luistamaan, että on tosi liukkaan tuntunen oli pätkä. Sain nyt nähdä, miten meni. Jos uuteen Seelatiin vertaan, niin aloitus ainakin huomattavasti parempi. No, alku paremmin kyllä, mutta jonkun verran tuli näköjä takkiin. Toni Kademeister ei aivan tyytyväinen ensimmäiseen pätkään. Sitten tulee hopeaa vihreä Hyundai, jota käskee ruotsalainen Kenneth Eriksson, 43-vuotias ruotsalainen. Häviää pari sekuntia Kademeisterille ja loppuaika maalissa 3.53. Seuraavana jälleen hopeata väriä soratiellä ja sieltä tulee Sebastian Lindholm, Markus Grönholmin serkkupoika, joka nyt ensimmäistä kertaa siis tehdasajokilla. Paras sijoitus Jyväskylässä 4. Fordilla 97, mutta nyt 39-vuotias Lindholm tuo erittäin hyvin autoaan. Jukka Aho kartturina ja ollaan jo pätkän puolivälin yli ja erittäin taidokkaasti Lindholm tuo tätä tehdasautoaan Besota ja ajaa lähes serkkunsa lukemiin 3.45.9 Lindholm neljänneksi. Vasti hyvä aika. Joo, kyllä. Auto toimii hienosti. Nautinto ajaa. Minkälainen sekapätkä oli? No, yllättävän liukas paikoitellen, mutta ihan mukavasti, ei tullut mitään virheitä. Tässä kun katsoo näitä aikoja, niin Markukselle sinulla lähes samat ajat hyvin näyttää kulkevan. No joo, yllättävän hyvin näköjään aikoja. Vasti Lindholm sekunnin ja kymmenyksen serkkupoikaansa Markus Grönholmia jäljessä, joka siis johtaa ajalla 3.44.8. Sitten tulee François Delecourme, joka ei aja täällä merkkipisteitä, ajaa vain henkilökohtaista maailmanmestaruuspisteistä, mutta ranskalaisen ajokki ei kulje aivan kärjemalliin. Hän jää selvästi Grönholmista, ajaa kuitenkin 3.50 alle 3.49.1. Ja Delecourt kahdeksanneksi. Ja sitten kärkikolmikkoa pöllytetään, kun Harri Rovanperä tulee kuohun avauspätkälle 7,67 kilometriä ja VRC Toyota saa hyvää kyytiä. Harri Rovanperä, Risto Pietiläinen erittäin hyvässä vauhdissa, kun ollaan tuolla puolivälissä ja kellot kertovat, että Rovanperä on aivan kärkivauhdissa mukana. Grönholmin kärki 3.44.8.
hän häviää vain sekunnin. Kolmanneksi. Harri, edesajava Petter Sulberg kertoi, että tie on todella liukas. Minkälaiset tuntemukset sinulla on? Olihan se. Paikka on aika liukas, mutta ihan hyvin lähti kisa käyntiin. Aika hyvä aika. Toivottavasti, niin se pitää ollakin, jos meinaa herätä. Eli hyvä fiilis, hyvä tuntuma. Joo, kyllä. Et, heti vaan tuntuu, että vähän paukkua lisää, mutta se on aamulla aina vähän vaikeeta tää ensimmäiset lähdöt. Ensimmäinen pätkä ajettu kotikisassa, yleisöä on kuulemma todella paljon. Joo, mahtava fiilis täällä. Jengi on hyvin ja kaikki oli ihan ok paikalla. Grönholm, Burns, Rovanperä, Lindholm, Mäkinen siinä viiden kärkin. Ja kahden sekunnin sisällä toinen toisistaan, kun vielä katsotaan Tapio Laukkasen ajolinjoja. Hän tuo VRC-podiaan ensimmäisen kerran neliveto VRC:llä Laukkanen, mutta vauhti ei aivan ensimmäisellä pätkällä riitä. 3.58,7 on loppuaika, eli hän häviää toistakymmentä sekuntia Markus Grönholmille pohja-ajan tehneelle. Tapio, se on nyt ensimmäinen pätkä VRC:llä vedetty. Mitkä tuntemukset? No tosi varovasti ajettiin, ettei tietenkään ole mitään järkeä. Tottuu vähän autoon, niin katsotaan, kun ollaan menty päivää vähän pitemmälle, niin sit pystyy ruveta niin kuin ajaa varmaan niin kuin kunnon vauhtiin. Eli ihan tietoisesti vähän rauhallisemmin? Joo, tosi rauhassa tultiin, että niin kuin ei pienintäkään ongelmaa ja ihan keskellä tietä. Ja ihan tuon tulosplanssin ulkopuolelta mainitakoon heti sen verran, että Tapio Laukkanen, tai oikeastaan toisinpäin, Juuso Pykälistö N-ryhmän Mitsubishilla ajoi kovemman ajan ensimmäisellä EK:lla kuin Tapio Laukkanen VRC:llä, eli katsotaan miten ralli kehittyy, mutta siinä siis rallin kärkeä ensimmäisen EK:n jälkeen Markus Grönholm, Richard Burns, Harri Rovanperä, Sebastian Lindholm, Tomi Mäkinen ja Pasi Hagström. Eli kun tuota listaa, Markku, katsotaan, niin siellä on aika paljon sellaisia nimiä, mitkä ei välttämättä olisi ihan pitänyt tuossa vielä ollakaan. No näin on, että mun mielestä erittäin, tai kaikki tiedettiin, että Richard, Tommi ja Markus tulee menee todella hienosti, ja niinhän ne meni myös. Et siinä oli kummatkin, sanotaan näin, että Richard ja Markus meni vähän oikein niin kuin näki, että Tommillakin hyvä yritys, mutta kaksi tuli kyllä todella hienosti, mitä mä olin katsomassa. Ja sitten, mikä oli oikein ilo nähdä, oli Harri Rovanperä ja Hagströmin Pasi tuli myös erittäin upeasti, että kyllä se näkee, että nyt pojilla on kaikilla hirveä yritys päällä. Olit itse tulla 3.5 kilometrin kohdalla. Tuossa miehet valittelivat kovasti tien liukkautta. Havaitsitko sinä mitään sellaista? No, tämä on aika tyypillinen, kun on näin hieno keli Jyväskylässä. Et heti kun me ollaan metsän sisällä, sulla on vähän kostea tie, niin sulla on enemmän pitoa siellä. Heti kun niin aurinko pääsee paistaa ja siinä tulee tällainen, niin kun, että se tie kuivaa, niin siinä on aina se on liukkaampi. Mutta missä mä olin, niin se oli niin kuin vähän metsän sisällä, mutta kyllä näytti, että rengas pitää kyllä kaikilla. Ainoastaan Laukkanen oli, missä mä olin, niin oli erittäin lähellä. Suistuu ulos ja onneksi selvitti, ettei tullut aleneita niin kuin mulla jokunen vuosi sitten täällä ekalopettelä. Kun olit tuolla paikan päällä, niin miten hyvin sinä ammattilaisena näet heti auton linjoista ja vaihteiden vaihdosta ja sen sellaisesta, että kuka kulkee? No kyllä, mä niin kuin seurasin just sitä, että kun siinä on tämmöinen niin kuin Essa tultiin läpi ja niin kuin Richard tuli, Markus tuli, niin kyllä ne käytti tie niin kuin pitääkin, että se mennään niin kuin ojasta ojaan ja tietää joka kivi ja kaikki tämä. Ja sitten koko ajan iso vaihde päällä, kun on turboauto, niin saadaan enemmän potkua koko ajan niin kuin ulos ja kaikki tämä. Tien käyttö, moottorin osaan on niin hyvä tuntuma autoon, että se on niin se näkee, että pojat osaa vaihtaa, ne ei mene rajoittajalle ja ne käyttää autoa niin kuin pitääkin, 110% oikein. Ja sitten tulee se pieni käppi, niin muissa, että ajetaan rajoittajalle asti ja pienellä vaihteella ja semmoista pientä tökkimistä tai jos on tänne hakemista vielä. Hyvä. Katsotaanpa sitten, mitä tapahtui erikoiskokeella 2 Parkkolassa. Erikoiskoe 2 Parkkola 20,11 kilometriä Soraränniä ja Subaru. Richard Burnsin käsissä tulee tätä erittäin hyvin. Aika erikoiskokeella 10.079. Yleisö katselee maailmanmestaruussarjan johtomiehen perään. Ja sieltä tulee sitten haastaja Markus Grönholm, joka taittaa hyvin hopeavärisen beugeottinsa. Ja sekuntitaistelua käydään Grönholmille 10.06.7 pohja-aika. Ja yleisö odottaa jo seuraavaa miestä. Ja sieltä tulee Colin McRae, Nicky Christ. Tällä kertaa Colin McRae Ford ei kulje aivan kärjen vauhdissa 10.14.9. Ja McRae on tässä vasta 14. Sitten odotetaan jo Carlos Sainzia, mutta Sainzilla on ongelmia, hän on jäänyt tielle ja Tommi Mäkinen on joutunut ohittamaan miehen, mutta on menettänyt samalla siinä aikaa. Mäkinen on vasta 8. 10,
16,5, siis kahdeksanneksi Mäkinen. Ja sieltä tulee myös Juha Kankkunen ohi Carlos Sainzin. Juha Kankkunen on tämän pätkän 12, ajallaan 10,20,5. Ja Sainzia etsitään. Sainz tulee seuraavana, kaksi kilpailijaa, siis Mäkinen ja Kankkunen ovat ajaneet espanjalaisen ohi. Ja espanjalainen menettää aikaa 15,55,1 on aika, eli yli 5 minuuttia takapakkia muihin. Sainz putoaa. Sitten tulee Didier Auriol, joka saa hyvin nuoteista kiinni ja pääsee hyvään ajorytmiin. Hän on pätkän 5, 10, 13,7. Yleisö on jälleen reitin varrella runsaasti seuraamassa sorateiden tapahtumia. Sieltä tulee toinen Seattallin auto, Toni Kademeister tuo, mutta ei mene aivan putkeen. Rengaskin taitaa puhjata tällä 20 kilometrin erikoiskokeella ja Kademeisterin aika 10,21,6 ja vasta 13. Sitten tulee Sebastian Lindholm, erittäin hyvä alku, mutta Basti ei tällä kertaa pääse oikein hyvään rytmiin. 10,17,4 ja Lindholm on kymmenentenä. Norjalainen Petter Solberg aloitti varovaisesti, mutta nousee tällä 20 kilometrin erikoiskokeella hyvin. Hän on pätkän 4. ajallaan 10,13,2. Ja nyt odotellaan sitten mielenkiinnolla, mitä tekee Harri Rovanperä. Hyvin alkanut ralli saa hyvän jatkon. Rovanperä tulee erinomaista vauhtia. Ja Rovanperä on myös tämän pätkän kolmantena 10,11,4. Grönholmille siis pohja-aika, sitten Burns ja Rovanperä kolmantena. Jätetään tuohon aivan vielä tekstinkin muodossa tuon tilanne ensimmäisen toisen EK:n jälkeen. Eli tutut nimet kärjessä: Markus Grönholm, Burns, Rovanperä, Auriol, Lindholm ja Mäkinen. Ja kärkikymmenikköön nousi myöskin Petter Solberg ja Viron Marko Märttiin. Ja pitemmittä puhetta sitten EK3:lle. EK3 mökkipörä, 13,39 kilometriä lähinnä kylä- ja metsäautoteitä. Richard Burns tuo Subaruan näyttävästi. Mökkipörä kuuluu yleisön suosikkeihin, sillä pätkällä on paljon hyviä katselupaikkoja ja rajuja hyppyreitä. Burnsin ralli on käynnistynyt vauhdikkaasti ja britti laskee myös mökkiperän raikkaasti. Hän on tällä pätkällä toiseksi nopein. Burnsin mukaan auto osui 5,5 kilometrin kohdalla kaarteen sisäpuolella olleeseen kiveen ja auto saattaa olla hieman vaurioitunut. Markus Grönholmilla on taskussaan jo 2 pohja-aikaa. Nyt hän tulee mökkipörällä samaan 5,5 kilometrin paikkaan, missä Burns kolhi autoaan. Hienosti menee edelleen. 7,2 kilometrin kohdalla vauhdikas risteys menee lentämällä ja Grönholm tekee jälleen pohjat. Ero Burnsiin nyt 3,7 sekuntia. Markus, 3 EK:ta on nyt ajettu ja tässä varmasti päästiin Jyväskylän fiilikseen, kun nuo isot hyppyrit olivat tuolla alussa. Joo, mutta en mä tiedä, meidän autossa on jotain joustuksista, kuuluu kolina ja se vähän vetää suorille, että meidän täytyy nyt mennä tarkistamaan. Oliko se tällä viimeisellä EK:lla vai koko aamu? Ei, nyt äsken. Tuliko se hyppyjen jälkeen vai heti alusta saakka? En mä oikein tiedä missä vaiheessa, mutta nyt tossa puolivälin jälkeen suunnilleen. Mutta nyt on aikaa mennä huoltoon ja pistää autokuntoon. Joo, nyt. Colin McRaen ralli on alkanut nihkeästi, kun on ajorytmiä ei tahdo löytyä. Mökkiperälläkään ei oikein suju. Eroa Grönholmiin tulee 5,9 sekuntia. Carlos Sainz toisella Fordilla. Miehellä menee vielä McRaeitakin huonommin. Varsinkin toisella pätkällä oli vaikeuksia ja eroa kärkeen tuli minuutti kaupalla. Carlos, can you tell us what happened to you this afternoon? Oh, yes, the computer in the VCU. Kolmas EK sujui Sainzilta ihan mainiosti, mutta toisella EK:lla tietokone reistaili ja mies menetti pelin käytännössä. Nyt auto kuitenkin jälleen toimii. We stopped to change. But you lost some quite amount of time. But that's rallying. Tommi Mäkinen tulee näyttävästi. Yritys on rajua. Mökkiperällä Mäkinen kellottaa neljänneksi nopeimman ajan, ero Grönholmiin 4,2 sekuntia. Ja yleiskilpailussa Mäkinen on 3 ajetun erikoiskokeen jälkeen neljäntenä.
Ero kärkeen 16 sekuntia. Tomi, no niin. 3 EK:ta on nyt ajettu. Minkälaisia miettejä tässä vaiheessa? Ei tässä mitään. Kyllä tästä päästään alkuun. Tuossa valitettavasti tuossa kakkosella tuli pientä probleemaa, että me toi Karlosta ohitin siinä ja vähän joudun jarruttaa nykyyliin siellä nopealla täydellä osuudella. Ja vähän meni jotenkin pasmat sekaisin siinä ja luulen, että pikkasen liikaa siinä pienellä teillä yritin ja sen takia ehkä hävisin niin paljon. Mutta kova on vauhti Bussilla ja Burnsilla. Täytyy sanoa, että noihin aikoihin niin pitää tosissaan kyllä onnistua hyvin. Että kyllä tämä pätkä tuli kans oikein nätisti ja ilman virheitä, mutta ei aivan kärkiaika. Juha Kankkunen on mökkiperällä 6. Eroa kärkeen tulee 4,7 sekuntia. On näköjään etupää vähän osunut johonkin. On jo. Meni ensi päällä pätkällä toinen rengas ja nyt on mennyt 2, mutta ei ole varaa renkaan. Se on huonompi homma täällä Jyväskylässä. Ei maan mitään. Koitetaan vaihtaa uusia ja yritetään paremmin. Petter Sulberg on ollut kilpailun alun yllättäjiä. Mökkiperällä Sulberg on 5. Ero kärkeen 4,5 sekuntia. Yleiskilpailussa norjalainen on sijalla 5. Suurin yllättäjä on kuitenkin ollut Harri Rovanperä. Toyota Corollaa mies tuo näyttävästi. Hän on yleiskilpailussa kolmantena. Täytyy olla tyytyväinen. Ei tässä mitään sen kummempia. Päästiin hyppyjen makuun isot hyppyrit tuolla alussa. No joo, ne täytyy ottaa varovasti, mutta kyllä tuossa välillä vähän lentiä on liikaakin. Ja pääkokoinen kivi yhdessä vasemmassa ja pakko oli ajaa yli. En tiedä, paukku kyllä niin rajusti, että ei ihme, jos ei jotain särkyä. 3 EK:ta siis ajettu, Markus Grönholm johtaa, Richard Burns on toisena, Harri Rovanperä kolmantena, Tommi Mäkinen neljäntenä, Petter Sulberg viidentenä ja Sebastian Lindholm kuudentena. Ja tilannetta 3 EK:n jälkeen kun katsellaan, niin edelleen kovasti samalta näyttää Grönholm, Burns, Rovanperä, Mäkinen, Sulberg ja Sebastian Lindholm. Saman tien pari sanaa N-ryhmästä. Sielläkin kärjessä tuttuakin tutumat nimet, eli Mitsubisillaan kiitettävät Jokke Puhakka ja Jani Paasonen. Kolmantena Mitsubisi-kuljettaja hänkin Manfred Stoll. Markku, eroja tuntuu tulevan kovasti. 3 EK:ta takana ja Tommikin taitaa olla 16 sekkaa jo perässä. Näin on, että kyllä niin kuin aamulla niin kuin ykkösellä se näki jo, että kyllä niin kuin Richardia ja Markus, niin kyllä ne menee niin ja niillä on niin hyvä fiilis. Siinä on kaikki niin kuin se on paketti kunnossa heille ja kova yritys päällä. Sitten puuttuu Tommilta semmoinen 2-3% vauhdista vielä, että ja nyt 16 sekuntia jo jäljessä. Että kyllä siinä Tommi täytyy todella tehdä töitä, että se tulee mukaan ja mikä on erittäin hienoa, niin